Nyt asennamme Ubuntu tai oikeastaan Lubuntu käyttöjärjestelmän. Tässä on nyt tyhjä tietokone, tai siinä on nyt jo asennettu tuo Lubuntu Linux. Mutta se on, asennus on mennyt pieleen, on mennyt unohtunut salasana, niin tyhjennän kovalevyn ja asennan sen uudestaan. Eli pantiin vain CD-levy sisään ja käynnistin tietokoneen. Siihen tulee Fujitsu Siemens F12. On nappula, jolla voi valita, mistä asemasta, onko se CD vai USB käynnistetään. Nyt käynnistän CD-levyltä tämän. Ja kuuluu vähän, että CD-levy pyörii. Kohta pitäisi tulla Lubuntu käynnistysvalikko. Otan siitä Suomi. On paljon kieliä ja Suomi nyt tällä videolla on. Voimme valita asenna Lubuntu. Asenna Lubuntu ja paina Enter. Eli nuoli alas näppäimellä ensin. Asenna Lubuntu. Nuoli alas, nuoli ylös. Voi mennä vaihtoehtoja eteenpäin tai taaksepäin. Ja sitten Enter hyväksyy ja käynnistää asennuksen. Tämä videonauhoitus menee vähän pieleen, mutta seuraavalla kerralla se onnistuu paremmin. Se muutaman minuutin lataa käynnistysohjelmaa ja sitten voi valita lisää valintoja. Jotkut koneet ovat paljon nopeampia. On myös mahdollista laittaa USB-muistitikulle Linux-asennus, niin sieltä se on yleensä nopeampi kuin CD-levyltä. Neljä minuuttia nyt on tallennusta. Siihen tuli nyt taustakuva.
vihreän osoitin näkyy jo, mutta vähän aikaa täytyy vielä odottaa. No niin, nyt näyttää paremmalta. Aika pienellä näkyy, mutta täydennetään sitten kuvia myöhemmin. Tervetuloa asennuksesta. Valitaan Suomi. Valitse Suomi, se onkin siinä jo. Ja sitten jatka. En halua yhdistää langattomaan verkkoon juuri nyt. Tehdään se internet-yhdistys myöhemmin. Täällä olisi kyllä käytössä kirjaston langaton verkko, mutta ei tässä vaiheessa vielä oteta sitä mukaan. Ja rastiruutuun asenna nämä ylimääräiset ohjelmistot. Siinä on MP3-tiedostojen tuki ja muuta sellaista mediaa. Mediatiedostojen ja musiikkitiedostojen toistamiseen liittyvää asiaa, koodekkeja, jotka eivät yleensä ole automaattisesti mukana Linuxissa, mutta ne voi asentaa hyvin helposti. Ja jatka. Niin kuin huomataan, näytönohjain toimii jo asennusvaiheessa aika hyvin. Resoluutio on iso, eli ajuri Linux-käyttöjärjestelmässä on melkein kaikille tietokonelaitteille jo valmiiksi tuki, laitetuki, eli ajuri, englanniksi driver. Tässä on vaihtoehtoja. Nyt kun meillä ei ollut ihan tyhjä kovalevy aluksi, niin siinä oli ennestään käyttöjärjestelmä. Se oli oikeastaan sama käyttöjärjestelmä, mutta me emme tarvitse sitä. Me tyhjennämme sen. Poista Ubuntu 14.04.1 ja asenna uudelleen. Eli jos kovalevy on tyhjä, siinä mielessä tyhjä, että, sen, että siitä ei tarvitse mitään tiedostoja talteen tallentaa, niin voi tyhjentää sen, poista tämä käyttöjärjestelmä ja asenna nyt uudestaan. Mikä on sijaintisi? Me olemme nyt Suomessa ja se on jo aikavyöhyke lähinnä Helsinki nyt on. Me olemme Helsingin aikavyöhykkeessä. Täytyy vain painaa seuraava tai jatka. Nyt kun meillä on Ö ja Ä ja ruotsalainen O näppäimistössä, niin voimme valita tämän suomalaisen näppäimistöasettelun. Näppäimistöasettelu. Nimi. Minun nimeni on Aku Talikka. Sen voi laittaa tietysti vaikka joulupukiksi, jos haluaa. Käyttäjänimi. Username voi olla Aku, salasanaksi pannaan vaikka Aku-opettaa, niin kuin on minun blogini nimi Aku-opettaa. Myöhemmin voin sitten muuttaa sen. Tässä on punaisella heikko salasana. Se on helppo arvata.
yleensä järjestelmät sanovat tai suosittelevat, että annetaan monimutkainen salasana, siinä on isoja ja pieniä kirjaimia ja numeroita, mutta ja ehkä muitakin erikoismerkkejä, mutta nyt meillä on pelkkiä kirjaimia ja yksi viiva, mutta se ei nyt haittaa tässä esittelyvideossa. Yleensä Linuxin asennus onnistuu nopeasti samoin kuin Windows 7 asennus noin 30 minuutissa, mutta sitten päivitykset voivat kestää monta tuntia molemmissa käyttöjärjestelmissä. Päivitykset on updates. Joo. Okay. Päivitys, update. Suomeksi on sama sana päivitys sekä upgrade että update sanoille. Okay. Mutta yleensä jos käyttöjärjestelmä uudistetaan eri versioon, niin sanotaan upgrade. Vaikka suomeksi se onkin sama sana kuin päivitys. Päivitä käyttöjärjestelmä uudempaan tai sitten päivitä käyttöjärjestelmä niin, että sen osat ovat uudet, mutta itse käyttöjärjestelmä pysyy samana. Update, pieni päivitys, mutta upgrade, iso päivitys. Ubuntun perussovellukset plus LXDE työpöytä on yhteensä Lubuntun käyttöjärjestelmä. Okei. Tämä on kaksi systeemiä. Tulee Lubuntu. Joo. Ensimmäinen plus toinen sitten Lubuntu. Joo. Lubuntu ei sisällä Open Officea tai Libre Officea, mutta sen voi asentaa helposti. Okay. Lubuntu on vain kaksi tai kolme gigatavua kiintolevylle, kun asennetaan. Okay. Tässä rullaa tämä esittelyvideo. Mitä ominaisuuksia Lubuntussa on? Firefox on automaattinen. Tai siis se on järjestelmän mukana tuleva selain, www-selain. Ja sitten myöhemmin voi asentaa Flash-video nettivideoita varten tai Chromium-selain. Se on vähän niin kuin Google Chrome Windowsilla, niin Linuxilla on vastaava Chromium. Tämä ei kyllä siinä videolla varmastikaan näy. Tässä on niin pientä tekstiä. AbiWord on tekstin käsittelyohjelma. Gnumeric on taulukkolaskentaohjelma. Nämä eivät Windows-maailmassa ole niin tuttuja, mutta LibreOffice voi asentaa sekä Windowsille että Linuxille että Macintosh-koneelle. Nyt on helmikuu 2015 ja opetusvideo, tämä on nyt ensimmäinen kokeellinen Ubuntu-opetusvideo. Tervetuloa. Myöhemmin teemme lisää opetusvideoita, mutta ne ovat sitten jo vähän parempilaatuisia. Tämä luultavasti on noin 5 minuutin päästä valmis ja koneen voi sulkea sitten. Tämä on itse asiassa jo se vanhempi Ubuntu 14.04. On internetistä voi ladata myös Ubuntu 14.
1.04.1, jossa on paljon päivityksiä mukana. Mutta minulla ei nyt ole sellaista CD:tä, vaan tämä CD on se ensimmäinen julkaistu huhtikuu 2014. Ja silloin julkaistiin Lubuntu 14.04. Tämä CD sisältää sen version Linuxista. Todennäköisesti noin 150 tai 200 megatavu eli megabyte tulee päivityksiä ensimmäisessä vaiheessa. Ja myöhemmin sitten niitä tulee, ne voi niin kuin Windowsissakin laittaa, tai ne ovat automaattiset oletuksena, mutta ne voi vaihtaa niin, että ne asennetaan vain silloin, kun käyttäjä erikseen käskee. Sehän erikoisuus tai ominaisuus Linuxissa on Windowsiin verrattuna, että suurin osa tarpeellisista ohjelmista, sovelluksista voi ladata niin kuin älypuhelimissa sovelluskeskuksen kautta. Sovelluskeskus, Software Center, niin ei tarvitse yleensä tavallisia ohjelmia etsiä internetistä niin, että etsitään asennustiedosto ja tallennetaan se koneelle ja käynnistetään siitä, vaan riittää napsauttaa sovelluskeskuksesta jokin ohjelma asennettavaksi. Se on monesti turvallisempi vaihtoehto kuin Windows-maailmassa. Lubuntu ja Ubuntu ovat yleisiä Linux-käyttöjärjestelmiä. Debian ja Debian on toinen ja sitten on Slackware ja OpenSUSE. Minä en ole niitä kokeillut, mutta tämä Ubuntu ja Lubuntu-pohjaiset käyttöjärjestelmät ovat vähän tutumpia. Puppy Linux myös. Hyvin kevyt, vähän vaatii muistia ja voi ajaa nopeasti myös muistitikulta. Ei Lubuntu myöskään tarvitse kovalevyä, mutta yleensä on parempi asentaa kovalevyllä Lubuntu kuin että sitä käyttäisi muistitikun tai CD-levyn kautta. Tässä tietokoneessa on pienessä LCD-paneelissa merkkivaloja tai merkkisymboleita. Nyt CD-symboli vilkkuu, CD:tä luetaan. Akku on melkein täynnä. Tämä on Intel Centrino V Pro 2 tyyppinen suoritin. Windows Vista on täällä tarrana, mutta se on vähän vaikea käyttöjärjestelmä. Mieluummin käytämme Linuxia. Asennus on valmis. Käynnistä tietokone uudelleen, niin voit käyttää asennettua järjestelmää. Käynnistä uudelleen nyt. Tämä nyt tulee ulos tämä CD-levy kohta ja sitten sen voi käynnistää uudestaan. Tämä on nyt ensimmäisen videon loppu. Me suljemme koneen ja suljemme videon.